No meno oli kyllä kova, että siellä sai vähän nyrkkiä ja annoin nyrkkiä ja kova oli vastus ja hirmu meno oli jo, pakko sanoa. Miten kova jätkä sä itse oot? Että millainen fighting card sulla esimerkiksi on? Kuinka paljon sä oot tapellut urallas? Mulla on verrattuna näihin turnauksen muihin jätkiin, niin ei mulla ole lähellekään näin paljon tappeluita kuin näillä muilla kanadalaisilla on, mutta nehän tekee tätä ihan täyspäiväiseksi. Mulla on suunnilleen 15-20 ammattitappelua takana jäällä. Plus tietenkin mulla on suunnilleen 9 vuoden nyrkkeilykokemus takana. Koet sä, että sä olet sitten tappelija ennen kaikkea? En missään nimessä. Mä oon ennen kaikkea jääkiekkoilija, mutta mä tykkään pelata lujaa, mä oon puolustaja, mä tykkään taklata, mä tykkään siivota oman maalieista jätkät pois sieltä. Ja jos siinä joskus tulee semmoista, että mä voin joukkuetta puolustaa jollakin tavalla, niin en mä pelkää tappelua missään nimessä. Mutta pelaaja mä ennen kaikkea oon. Jos tästä jäätappelusta tulisi vakiintunut laji, niin olisitko valmis vaihtamaan jääkiekon jäätappeluun? En. Kyllä mä ennen kaikkea rakastan jääkiekkoa ja se on se ensimmäinen laji, mitä mä haluan pelata. Onko sun mielestä jäätappelu urheilua? On, ehdottomasti. Se on viimeisen päälle kovaa urheilua ja siihen pitää reenata ja olla hyvä tasapaino ja pitää vielä osata löydäkkiä ja luistella, niin totta kai se on urheilua. No voiko tätä lajia rinnastaa jääkiekkoon? Ei missään nimessä pysty rinnastamaan jääkiekkoon. Tää on ihan erillinen laji. Tää on kamppailulaji. Tää on tietenkin pieni olennainen osa jääkiekkoa. Mutta tätä ei voi rinnastaa missään nimessä jääkiekkoa ja kaikkien ihmisten pitäisi se nyt tajuta. No, tahraako tää laji sitten jääkiekon maineen tai antaako huonoa esikuvaa nuorille? Ei tää anna. Siis kyllä nuoret näkee jääkiekkotappeluita ihan jääkiekossakin, jos ne haluaa. Että tuollahan Pohjois-Amerikassa tapellaan paljon ja näin poispäin. Tää nyt on vaan, tässä on turvallisissa olosuhteissa harrastetaan tällaista erilaista lajia. Tää ei ole jääkiekon kanssa missään tekemistä. Enkä mä usko, että tää tahraa missään nimessä jääkiekon mainetta. No näin ottelijana, niin miten näet tämän lajin tulevaisuuden? Tuolla ei ihan kauheasti katsojia ole. Tää on uusi tapahtuma. Aina uusien tapahtumien, tai uusi laji. Että uusien lajien markkinointi on aina vaikeaa. Se ei ikinä ota niin nopeasti tulta purjeisiin, mutta mä luulen, että tällä on tulevaisuutta, koska ihmiset on kumminkin loppupeleissä kiinnostuneita jääkiekosta. Ne haluaa nähdä, ne hurraa, kun niitä tapahtuu SM-liigassa tai NHL:ssä tai jossain. Jos niitä tapahtuu, niin kaikki on ihan mielissään ja ne hurraa ja näin poispäin. Että kyllä siellä mielenkiintoa mun mielestä pitäisi olla. Pakko sanoa, että Janne kyllä tosi hyvin Suomen väriä puolusti tästä hommasta, mutta ehkä kokemus tuli sitten kuitenkin mustan puolella esille enemmän. Ja Isa Tikkanen. Suomalainen sisu oli hienoa, mutta ei riitä. Tässä nähtiin aika iso ero, että no nimenomaan, pakko vieressä kaveri, joka istuu isompi kuin minä. Mutta amerikkalainen osaa ottaa lyöntejä ja odottaa niitä, kun suomalainen pisti pään alas. Ja sisua oli erittäin paljon, otti paljon vastaan. Nimenomaan tämä kamppailu oli kumpi osu enemmän ja kyllä musta oli enemmän osu. Mutta toivottavasti seuraava erä menee sitten valkoiselle, mutta mustaa mennään.